No niin, moi moi ja tervetuloa kummallisten asioiden pariin. Mennään tällä tavalla ihan omalla pärställä tällä kertaa. Jonkunnäköinen kynnys täytyy ylittää, jos alkaa puhumaan vähän oudoista asioista omalla naamallaan, mutta päätin nyt olla välittämättä siitä. Ja haluan kannustaa myös muita ihmisiä, että kummallisia asioita oikeasti tapahtuu ja kyllä niistä pitäisi voida puhua myös ihan niin kuin julkisesti. Pahoittelut, että ääni on vähän matalana. Olen just selvinnyt flunssasta, mutta eiköhän seuraavilla videoilla jo sitten tämäkin asia korjaantunut. Mutta todellakin niin kuin 1,5 vuoden aikana on tapahtunut niin outoja asioita, että mä mietin pitkään, että miten mä sen, niin kuin, että en mä voi olla kertomatta asioista, mutta niistä kirjoittaminen on hirmu vaikeaa, koska on kyse niin monitasoisista asioista, että mulla ei ainakaan niin kuin kirjallisen ilmaisun lahjat enää riitä niin kuin miettimään, että miten mä ne jäsentäisin. Enkä mä oikein tiedä, pystynkö mä jäsentämään niitä tälleen videollakaan, mutta ainakin se on vähän helpompaa kuin kirjoittaminen. Sen verran tähän alkuun haluan sanoa, että termi synkronisiteetti tulee vastaan varmasti monta kertaa, ja sillä siis tarkoitan tämmöistä merkityksellistä yhteensattumaa. Eli ihmiselle tapahtuu outoja juttuja, mitkä tuntuu, että voiko tämä olla ihan pelkästään sattumaa. Ja Carl Jung tosiaan toi tämmöisen termin ihmisten tietoisuuteen kuin synkronisiteetti. Aiheessa tuun menemään myös tämmöisiin juttuihin kuin ennalta näkeminen unessa esimerkiksi, että voiko meillä olla pääsy semmoiseen tietoisuuden tilaan, missä aika ei ole välttämättä lineaarinen, eli onko meillä mahdollista päästä semmoiseen tilaan, missä me nähdään tulevia tapahtumia. No joo, kaiken näköistä on tiedossa. Tämä oli nyt tämmöinen ensimmäinen kokeellinen video, miltä tämä tuntuu kameralle puhua ja toimiiko tekniikka ja saanko esimerkiksi tuohon taustalle näkymään jotain kuvituskuvaa ja näin poispäin ja kuuluuko ääni. Live-juttuja en ala tekemään nyt ainakaan toistaiseksi, vaikka siihenkin tekninen kalusto olisi olemassa, mutta teen semmoista myös työkseni siis. Se onkin muuten yksi asia, että pieni kynnys puhua tämmöisistä kummallisista asioista, koska arkielämäni ei liity millään tavalla mihinkään syvällisempään eikä henkisiin asioihin. Eli tämä on nyt ihan vaan uusi alueenvaltaus täällä kanavalla. Ja toivottavasti tykkäätte. Ja blogi on ollut olemassa jo vuodesta 2009, mutta se on ollut semmoista sohimista suuntaan jos toiseen ja asioita on käsitelty hyvin erikoisillakin tavoilla tietämättä niistä juuri mitään, mutta se on ollut tekijälleen tärkeä tapa sillä hetkellä ja se on avannut portteja sitten eri suuntiin ja ymmärrystä lisännyt. Mutta näin. Nyt ei pysty tässä flunssan jälkeen enempää puhumaan kameralle. Tervetuloa ja ottakaa kanava tilaukseen ja muuta ja tervetuloa sitten seuraavien videoiden pariin. Mä tuun kertomaan erikoisia juttuja. Moi!